Joo, hyvää torstaita vaan, kuuma on. Ei se sade sitten kauan kestänyt, niin se loppuu. Mutta joo, Matterportin 3D-kamerasta semmonen homma, että huomasin tuossa, kun mä olin kuvaamassa, niin se onkin semmonen, että 999 kuvaa tai skannausta voi ottaa, sen jälkeen se ei rekisteröi mitään. Että mä nyt en tiedä, sehän on todella huono juttu. Sillähän ei voi mitään isoa referenssiä edes tehdä, jos se loppuu tolle, että sä et voi. Se on meinaa semmonen homma, että monessa referenssissä se voi olla 2000kin pyöräytystä. Elikkä onkohan tää nyt semmonen juttu, että mä ajan sen pilveen, että on 999 pyöräytystä, kun mä ajan sen pilveen, niin sit mä voin taas siitä jatkaa. Vai onko se silleen niin, että sillä ei voi ottaa, vaan sitten pitää tehdä taas niinku periaatteessa sama työ, mutta sitten joutuu niinku toisen otoksen tekemään siihen. Sehän on ihan tyhmä systeemi. Eihän semmonen, luulisi, että siinä olisi semmonen systeemi, että se on rajaton se skannausmäärä. En ymmärrä kyllä tätä asiaa ollenkaan. Se meinaa vaikeuttaa mun töitä kyllä aika lailla, että jos se loppuu tolleen, niin on ikävä tehdä yhdestä kohteesta monta eri versioa. Kyllä se tietysti, hei niitä on, no joo, sit se on pakko tehdä vaan niin. Mutta mä ihmettelen tota. Mä nyt selvittelen tota juhannusviikonloppuna tota hommaa. Katsotaan nyt, kun se ajaa pilveä, tuo on niin iso tiedosto, että katsotaan kuinka monta päivää se ajaa sitä sinne. Joo, ei muuta kuin oikein hyvää juhannusta vaan kaikille. Tämmönen asia tuli tässä mieleen ja huomasin vaan tämänkin homman, että nyt se on tehty. Mä oon pyörittänyt 999 Matterportin kameralla. Sekin on nyt koettu. En tiedä, kuka muu teistä on tehnyt saman, mutta minä pääsin ainakin siihen. Ja kuvasinkin yli sen, mutta se ei reagoinut mitään niitä, mitä mä kuvasin yli sen, että se numeroita ei tullut, eli loppuuko numerot vai mitä tapahtuu? Vastatkaa jotkut viisaat siellä, jos tiedätte asiasta. Näihin kuviin ja tunnelmiin.